Mä raportoin nopsaa meidän työpajaan, koska mä lasken, että meillä on alle 10 minuuttia per työpaja tässä. Okei. No, mutta niin meillä oli tosi asiantunteva porukka ja nousi paljon asioita ja lopuksi mä sanon kolme teemaa, jotka musta niinku keskeisesti nousi. Sitten kun mä katsoin näitä muistiinpanoja, niin täällähän oli ihan älyttömästi kaikkea, enkä mä raskinut sitten laittaa niitä pois. Eli mä kerron suurin piirtein kaikki, mitä keskusteltiin, mutta menen nopeasti näitä, mitkä sitten on yhteisiä ja muissakin työpajoissa. Mutta kuitenkin näistä ongelmista niin on sama, mitä nousee muissakin, että on päällekkäisyyttä, siiloutumista, ajatellaan organisaatiolähtöisesti, ei asiakaslähtöisesti. Ja sitten mikä tuli meillä, erityisesti järjestön ihmisen edustaja puhui tätä, että näissä virallisissa järjestelmissä niin se työ on niin kuitenkin irrallista sitten ihmisen normaalielämästä, ja siksi esimerkiksi tämä henkilö oli mennyt järjestöön töihin, että voi niin kuin oikeasti olla niiden ihmisten kanssa, eikä vaan niin kuin hoitaa asioita silloin, kun se järjestelmälle sopii. Ja edelleen tätä, että perhe tulee pois lähetetyksi, ja sitten tämä, minkä jokainen tai käytännön työtä tehnyt on kokenut, että vanhemmat kuvittelee, että he saa perhetyöstä apua johonkin arkeen, ja sitten sinne tuleekin ihminen, jonka onkin niin kuin ajatustapaan ihan muu, että on tullut tekemään sinne jotain muuta. Sitten tämä, mikä nousi kanssa, mikä on tuttua ja pitää huomioida, että jos vanhemmalla on ollut huonoja kokemuksia itsellään aikaisemmin palveluista, niin hän ei silloin myöskään halua näitä palveluita ehkä lapsilleen. Että täytyy niin kuin miettiä, että miksi jotkut vanhemmat eivät halua ottaa tai on epäluuloisia tai ei luota. Siinä voi olla niin kymmenien vuosien juuret sillä asialla. Ja sitten mikä nousi erittäin tärkeäksi asiaksi ja hyvä, että Tarja Kelttu oli meidän ryhmässä ja toi esille tätä. Mikä se sun järjestö oli? Sori. Joo. Niin tämä, että semmoinen olo näissä keskusteluissa nyt helposti ja vammaiset lasten perheet paitsioon ja näissä palveluissa on vammaisia lapsia ja he tarvitsevat muita asioita myös, paitsi näitä, mitä tarvitsee kaikki perheet. Ja oliko se niin, että 80% vammaisten lasten vanhemmista eroaa esimerkiksi? About. Ja sitten pelko siitä, että jos nyt uudistetaan palveluja, niin voiko olla niin, että jotkut palvelut huononee siitä, mitä tällä hetkellä on ollut. No, tavoitteiden alle meni rajapintojen rikkominen ja kuultiin tosi hienoja esimerkkejä eri kunnilta ja alueilta siitä esimerkiksi, että miten erikoislääkäri voisi mennä neuvolaan tai miten varhaiskasvatus ja neuvola tekee yhteisiä kotikäyntejä. No sitten nousi rahoitusjärjestelmän uusiminen, koska tällä hetkellähän niin kun järjestöt ja sitten julkinen puoli toimii eri systeemillä. Sitten tavoitteeksi, että myös peruspalveluihin tulisi enemmän sosiaalinen näkökulma jo siinä vaiheessa, kun ei olla lastensuojelu tai tämä. Nythän lakikin muuttui, se toista vähän lähemmäs, mutta vielä enemmän pitäisi tuoda sosiaalista peruspalveluihin. Kulttuurinen muutos, että perhetyön osa normaalielämää eikä mikään ongelma perheiden apu, niin perheet voi sitä helpommin ottaa vastaan. Kuten äskeisessäkin asiakaslähtöisyys keskiöön ja erityistarpeiset lapset otettava mukaan huomioon koko ajan muistaa se, että meillä on niitä lapsia, jotka tarvitsee heti syntymästä asti, niin vammaiset lapset tarvitsee myös erityistä apua ja peruspalveluihin laskettavaa apua, mutta sekä että. No, tavoitteet sitten täälläkin oikea-aikaisuus ja sitten tuli tavallaan se on jo keino putoamisen ehkäisemiseksi on se, että hoitoketjut kirjoitetaan auki, jolloin voidaan tarkastaa tilanteita, missä voi niin kuin vakava asia jäädä huomiotta. Sitten oli myös järjestötaholta tuli tämmöinen, että pitäisi olla semmoista erityisosaamista myös näissä peruspalveluissa. Esimerkiksi, että perhetyössä pystyttäisiin havaitsemaan, jos lapsella on esimerkiksi autismin kirjon häiriö, eikä lähtee tukemaan sitä perhettä väärällä tavalla, vaan olisi osaamista tämmöisiin erityistilanteiden tunnistamiseen, koska tavallaan on ihan normaali arkea, koska niitä on meidän väestössä erilaisia tarpeita eri ihmisillä. Ja sitten se, että
tuli tämmöinen näkemys esiin, että pitäisi palveluiden tarkoittaa sitä, että eletään arkea yhdessä ja että on luottamus, mutta tässä on se ristiriita, että pyritään esimerkiksi johonkin määräaikaisiin kotikäyntijaksoihin ja kuitenkin luottamuksen kestäminen ja se arjen eläminen on niin kuin pitkä, voi olla vuosien prosessi, eikä esimerkiksi joku 10 käytin kerran prosessi. No sitten tämä oli tosi keskeinen ja siis varmaan ehkä meidän ryhmän fokus, niin se, että mikä on se perhetyö. Siitä keskusteltiin tosi paljon. Et perhetyötä on tällä hetkellä monenlaista. On monen eri tahon ja monen eri lainsäädännön alla olevaa perhetyötä. Eli me ei voida puhua vain yleisesti, että perhetyö sitä tai perhetyö tätä. Eli pitäisi määritellä se perhetyö ja luoda niin kuin yksi yhteinen perhetyö, jonka sisällä sitten on erilaisia tehtäviä ja tarpeita ja osaamista. Ja tällä hetkellä niin kuin faktisesti sitä on eri ammattiryhmiä, jotka tekee sitä perhetyötä, ja sitten kuitenkin puhutaan niin kuin yhteisesti perhetyötä. Ja tämä oli mun mielestä tosi niin kuin hedelmällinen ja hyvä keskustelu, ja päätyi siihen, että pitäisi määritellä perhetyön osaamisvaatimukset ja järjestää sen mukainen koulutus. Eikä ajatella, että se perhetyö on vain jotain, että mennään sinne kotiin ja ollaan lähellä ihmisiä ja kohdataan niitä ja asiat hoituu sillä, vaan että perhetyöllä on myös ihan niin kuin spesifejä tehtäviä, jotka on erilaisia riittyen niin kuin lapsen ja perheen tilanteesta, mitä se perhe, juuri se perhe tarvitsee. Siinä voi olla niin kuin monenlaista asiaa. Ja tästä yhteistyökysymyksistä, niin ihan perhetyön sisälläkin voi tulla yhteistyöongelmia, esimerkiksi että sairaanhoitaja menee kotikäynnille ja siellä tarvittaisikin jotain ihan konkreettista apua, mutta silloin katsoo terveydenhoitaja tai sairaanhoitaja, että se ei kuulu hänen ammattityöhönsä ja hän ei tee sitä ja silloin, että pitää niin kuitenkin määritellä, mitä kukakin tekee ja kuuluuko kaikkien tehtäviin jotkut tietyt samat asiat, jotkut arkiset asiat ja mitkä ovat niitä erityisosaamisia. Mutta sitten yhteistyössä on niinku muutakin kuin se perhetyön ja peruspalveluiden yhteistyö. On yhteistyö eli sektoreiden, kolmannen sektorin kanssa. Ja sitten se, että miten tehdään yhteistyötä esimerkiksi lastenpsykiatrian pikkulapsityöryhmän kanssa, muun erikoissairaanhoidon kanssa, aikuisten terveydenhuollon kanssa. Ja keskeinen on myös se, että sit miten selvitetään sitä, miten tämä, jos luodaan uusia systeemejä, tai että mikä on se vanha, ja sitten luodaan uusia, että miten näitä vaikutuksia seurataan. Tuotiin esille dokumentointi ja kirjaaminen, jota useimmat työntekijät eivät rakasta, niin se on kuitenkin se, että voidaan jotain seurantaa tehdä, mutta sitten myös se, että pitäisi olla myös jotain niin kuin seurantavälineitä ja mä en tiedä, mun oma niin kuin ammattikunnan, mä en tiedä saako täällä niin nyt puhua, jos sanottiin, että jokainen on vaan oma itsensä, mutta mä tuun niin itse, kun mä oon lääkäri, mä tuun lääketieteellisestä taustasta ja psykiatrisesta, niin siellä on tällä hetkellä niin kuin tämmöinen vallalla, mikä tietysti ei vielä käytännössä toimi, mutta paitsi joissakin, esimerkiksi tämmöinen psykoterapiasaatavuusprojekti Englannissa, että se mittaamisen, että pitää mitata sitä, mitä se ihminen voi. Sitä mitataan, ei sitä, että käyntikertoja tai sitä tai tätä, vaan mitä se ihminen on, miten hänen tilanteensa tai olonsa on parantunut, sitä pitäisi mitata. Mutta me pohdittiin tätä, että miten sitten, että jos olisi tämmöinen perhetyö, jos olisi erilaisia osaamisasioita, niin miten sitten mitataan sitä, että toiko se hyötyä vai ei. Vai niin kuin syntyi myös pelko siitä, että voi mennä tilanteita huonompaan suuntaan esimerkiksi niin, että vammaisten lasten saama tuki jäisi vähäisemmäksi, mitä se on ollut tähän asti. No sitten osallisuudesta, niin tämä on nyt tämä yleinen, että pitää ottaa perheet ja lapset mukaan suunnitteluun, kehittämiseen, paitsi niin kuin siihen omaan palveluun, mitä he itse saavat, niin myös siihen, että palveluiden kehittämiseen. Ja tämä oli meillä kaikilla vähän niin kuin semmoinen
tenkkapo, että joo, että näin pitäisi tehdä, mutta hei, miten se käytännössä tehdään, miten me käytännössä otetaan lapset palveluiden suunnitteluun mukaan, ja tämmöistähän kuitenkin on tehty esimerkiksi Aalto-yliopistolla, esimerkiksi kun Marketta Kyttä ja kumppanit on ottanut lapsia yhdyskuntarakenteen suunnitteluun, on järjestöillä on erilaisia lasten mukaan ottamisia, esimerkiksi Tampereen yliopiston lastenpsykiatrialla on tämmöiset niin kuin magneetit, joilla lapset voi antaa palautetta, mutta tämä oli selvästi semmoinen asia, mihin kaivattiin, että yhdessä tai järjestettäisiin jotakin koulutusta ja kerättäisiin näitä, mitä on jo olemassa, ja sitten tuotaisiin niitä yhteisesti, ettei jokainen niin kuin joudu lähteä etsimään näitä systeemejä, että miten me otetaan oikeasti lapset osalliseksi mukaan jo palveluiden suunnitteluun. No sitten tämmöistä vähän sillisalaattia, mutta tärkeitä asioita kuitenkin, jotka ei mennyt niin nousi esille, että miten me nivotaan nyt tämä perhekeskus lasten fyysisten ongelmien hoitoon. Ja sitten todettiin esimerkiksi, että lasten suun terveydessä on isoja sosiaaliluokkaan liittyviä eroja, eli tulisi huomioida myös paitsi fyysisen terveys muuten, mutta myös esimerkiksi suun terveys, että sekin tulisi hoidettua, koska sillähän on iso merkitys, jos tiedetään, että siinä on isot erot perheittäin. Ja sitten se, että miten integroidaan tämä siirtyminen ikävaiheesta toiseen, siirtymävaiheiden tuki ja palvelut. Ja no sitten tuli tämä, että aikaisemmasta kokemuksesta niin todettu, että työn merkityksellisyyden kokemus on oleellista ja silloin pitää myös, ja se tuo työhyvinvointia, joka sitten taas koituu perheiden hyväksi. Nyt mä mahdollisimman nopeasti luin tätä kaikkia näitä moninaisia juttuja, kun tuli meidän työpajassa esille, mutta mä nostan nyt kolme, mitkä mun mielestä oli semmoisia keskeisiä, jotka nousi esille. Ja yksi on tämä perhetyö, että se pitää määritellä. Mitä me tarkoitetaan perhetyöllä ja mitä kaikkia tehtäviä perhetyöllä on. Sitten toinen on se, että tässä tilanteessa, kun puhutaan paljon universaaleista varhaisista puuttumisista ja niin edelleen, niin pitää huomioida, että meillä on jo syntymästä asti lapsia, joilla on vahvasti erityistarpeita, jotka kuitenkin ovat myös tietysti universaaleiden palveluiden asiakkaita, mutta ettei heidän tilanne huonone, vaan katsotaan asioita myös heidän kannalta koko ajan. Ja sitten kolmas asia on tämä lasten ja perheiden osallisuus. Miten me osallistamme? Miten me ihan oikeasti otetaan ne lapset siihen kehittämisen mukaan? Ja sitten mun henkkohtainen, mitä mä nyt kuuntelin tuon äskeisen ja mitä nyt raportoin nämä, niin mun henkkohtainen näkemys tästä prosessista ehkä on se, että meillä on hirveästi tulee eri työryhmissä, niin kuin tuossa Marjatan raportoimassa työryhmässä, tässä työryhmässä, että meillä on näitä samoja periaatteita. Että meillä on aika nämä ihmiset, jotka kokoontuu näihin tilaisuuksiin, meillä on se asiakaslähtöisyys ja oikea-aikaisuus ja rajojen ylittäminen. Et meillä on nämä periaatteet on varmaan aika hyvin niin kuin sisäistetty. Ja nyt mulla on niin kuin sellaisessa vaiheessa, että miten me pystytään toteuttamaan nämä periaatteet niin, että ne oikeasti materialisoituu, millä keinoin. Ja sitten tässä työpajassa vielä nousi vahvasti esille niin kuin ihmisiltä, jotka vastaa palveluiden kehittämisestä omalla alueellaan, myös se, että miten me voidaan niin kuin mitata ja sanoa, että tämä on vaikuttanut. Eli miten me noudatetaan nämä periaatteet, ettei vaan puhuta niistä, miten se konkreettisesti tehdään ja miten me varmistetaan, että se hyöty koituu niille ihmisille, miten me todennetaan se, miten me saadaan se selville, koska on kautta aikojen ollut tilanteita, missä hyvää tarkoittaa, on saatu ongelmia aikaiseksi. Ja tässä esimerkiksi nyt on huolena, esimerkiksi nyt tuli meidän työryhmästä vammaisten lasten tilanne. Kiitoksia. Kiitos. Suuri kongressi tunnu.